Heipä hei. Laika täällä. Mä kuvaan nyt kahdella kameralla yhtä aikaa. Et mä testaan, että saisinko mä... Runo, mene pois. Runo oli toisessa kamerassa. Saisinko mä niin kun aikaiseksi tuolla kelvollista videoa tuolla meidän uudella webcamilla vai en. Tähän asti tulokset on ollut sitä, että jos mä haluan siihen HD-laatuista kuvaa, niin äänilaahaa monta sekuntia jäljessä. Ja vaihtelevilla tahdilla, eli mä en niin saa fiksattua sitä millään menemään siihen kohdilleen ilman kohtuutonta vaivaa, mutta nyt mä kuvaan sitten huonommalla kuvanlaadulla, koska tää on kirjapodcasti, niin teidän ei tarvitse nähdä välttämättä mitään. Toisin kuin käsityöpodcasti, niin on kiva nähdä kaikki jutut, mitä mä teen. Mä kuvaan myöskin puhelimella, koska siitä mä tiedän, että tää onnistuu. Et katsotaan sitten, mitä tässä käy. Eli hei, pitkästä aikaa. Mä oon Laika. Mä pidän tätä Laikan kirjanurkkaa, jonka mä aina käännän päässä ja Laikan lukunurkaksi, mutta se ei ole. Se on kirjanurkka. Ja mä pidin taukoa tuossa osin olosuhteiden pakosta, eli mulla jäi mun puhelimen datapiuha mun vanhempien luokse, kun oltiin siellä käymässä ja kesti hyvän aikaa saada se takaisin sieltä. Ja nyt mä en ole saanut niin puhelimesta ulos videoita millään järkevällä tavalla. Että se aina nyykähtää, kun yrittää Wifin kautta tai Wifi Directin tai Bluetoothin kautta. Se aina vaan menee silleen, en halua. Ja datapiuha on se ainoa ratkaisu. Mutta nyt mulla on se, eikä ole kauhean kuuma, mulla on aikaa ja mä oon yksin kotona, plus mä oon lukenutkin jotain. Ei nyt on just oikea aika podcastille. Tässä on semmoinen hyvin löyhä teema, että mulla on 4 kirjaa, mitä mä esittelen vähän tarkemmin. Heitän muutama kiinnostava uutuus, minkä mä heitän niin kuin ihan vaan silleen esittelyllä, että tämmönen on olemassa. Ajattelin tsekata. Ja niistä 4 on tämmösiä thrillereitä, jännäreitä. Et mä en selviä dekkareista. Mä yritän aina välillä erilaisia dekkareita. Että on niinku semmosia, missä on noir-meininki tai sitten on jotain psykologista tai jotain jopa niinku fantastiseen menevää tai jotain. Mutta ei ne ei oo mun laji. Et mä luin just ton Marja-Liisa Heinon Astut väärään autoon, mikä on eka osa sitä sen romaanietsivän sarjaa, mutta se niinku pyörii Nokialla, niin mä jaksoin sen avulla lapsuuden huudien muistelulla niin lukea sen kokonaan, mutta se oli kyllä tosi huonosti kirjoitettu, joka oli parempi. Älä tähti putoa. No, se on parempi. Mut niin, lukuun ottamatta hitään, niin en mä oikein jaksa noita dekkareita. Nämä thrillerit tuntuu nyt että ne vähän niin kuin menee. Paitsi toi yksi, mikä on puoliksi dekkari. Jos lähdetään hitään siihen. Eli tää on ihan uusi. Ihan justiinsa tullut. Mä laitan varausjonosta itselleni tässä, siksi on jokeritarra. Tää on S.K. Tremainin Jääkaksoset. Toi Tremain on pseudonyymi. Et oikea tyyppi sen takana on Sean Thomas, brittikirjailija. Hän on myöskin pseudonyyminä Tom Knox. Mutta tää on pseudonyymi, joka on sukupuoleton, ja mäkin oletin, kun mä luin tän, että tää on naisen kirjoittava. Ja mä luin just netistä jostain, että hänestä tuli niinku tämmöinen bestseller-kirjoittaja vasta, kun hän vaihtoi sukupuolta NS, eli niinku esiintyi sukupuolettominen, joka voi tulkita naiseksi. Niinku tässä niinku on päähenkilönä nainen, ja sitten sillä on kaksostytöt, ja niinku tämän äitisuhteen kanssa pyöritään. Ja luulen, että se ei olisi mennytkään ehkä niin hyvin kaupaksi, jos olisi käynyt heti ilmi, että se on mieskirjoittaja. Ja tässä ideana on se, että toinen identtisistä kaksotytöstä on kuollut, mutta kumpi? Eli on kulunut vuosi siitä, kun toinen tämä perheen identtisistä kaksostytöstä on kuollut. Näytäisi tuollakin kameralla. On kuollut. Menehtyi onnettomuudessa. Perhe muuttaa syrjäiselle majakkasaarelle Skotlantiin. Et siellä saarella ei ole mitään. Ei ole matkapuhelinkenttää, lankapuhelin löytyy. Mutta se on ainoastaan se asunto tai talo, missä ne on, ja majakka, johon ne ei pääse. Siellä ei ole yhtään mitään, paitsi Skotlannin upeat maisemat. Ne maisemat on tässä tosi hienot. Että niinku houkuttelee käymään siellä. Mutta ne muuttaa sinne, ja sitten keskeystä muuttoa puuhataan, niin eloon jäänyt tytär Kirsty väittää, että hän on Lydia, eli se kuollut kaksonen.
Eli että onko niin kuin mennyt kaksoset sekaisin silloin, kun ne kuoli. Ja onko nyt vuoden ajan niin kuin väärästä tyttärestä puhuttu ja kasvatettu vääränä tyttäränä ja sitä ensimmäistä. Ja tässä niin kuin, tämän koko kirjan pointti on niin kuin selvittää lukijalle, että mitä silloin oikeasti tapahtui ja kumpi niistä tytöistä on nyt oikeasti elossa. Ja tässä, niin kuin, tämä oli hyvä. Tämä oli tosi vetävästi kirjoitettu, että mä jaksoin lukea sen silleen ihan sen voimalla. Ja tässä oli siitä kiinnostavia henkilöitä, niistä yhteenkään ei voinut luottaa. Ei siihen Elojaniseen kaksostyttöön, ei siihen äitiin, eikä siihen isään. Eikä oikeastaan niiden kavereihinkaan. Tässä niin kaikki on epäluotettavia kertojia, mikä on semmoinen jännä trendi, mikä on nyt tullut. Mun mielestä Gone Girl ehkä aloitti niin kuin sen boomin, mikä nyt on tullut. Että on tullut oikeasti tosi monta tämmöisiä. Ihan uusi ideahan se ei ollut silloinkaan, mutta kuitenkin monta on tullut. Ja jotenkin tämä jakso siitä huolimatta. Mulla oli Gone Girlin kanssa semmoinen ongelma, että mua kiinnosti ainoastaan se, että mitä siinä tapahtuu. Että mitä oli tapahtunut. Se oli ainoa, mikä veti mua eteenpäin, oli se koukku. Ja mä en nauttinut sen lukemisesta. Mutta tässä nämä hahmot on silleen tavallaan kiinnostavampia. Et kun niiden väliset suhteet valottuu koko ajan vähän eri tavalla, niin se liikehdintä on siinä jännittävää. Sitten mistä mä en tykännyt tässä on se, että se flirttailtiin yliluonnollisen kanssa koko ajan, että se pudotti niin kuin pisteitä mun silmissä tältä. Et musta vaikutti vähän siltä, että he tarvitsee kirjoittaa jonkun tämmöisen Deus Ex Machinan sinne. Ja sitten, onko se Machina? No kumminkin, joku semmoisen siihen, millä se selviää tästä. Ja se saatan loppuun ja kasaan. Ja itse sen kanssa niin kuin sille tavallaan vähän flirttailtiin sen yliluonnollisen kanssa, mutta kumminkaan koskaan ei mitenkään konkretisoitunut tai realisoitunut se suhde. Ja se oli musta vähän semmoista, vaikutti vähän halvalta tavallaan. Mutta toisaalta monet varmaan tykkää. Että jos ei niinku harrasta tämmöistä yliluonnollista kirjallisuutta, niin kyllä se varmaan menee läpi. Mä luulen. Mutta jos tykkäät Gone Girlista tai Hawkinsin Nainen junassa kirjoista, niin kyllä tykkää tästäkin. Kannattaa lukea. En tullut nyt aikaa mielestäni sen kanssa ja viihtyin. Sitten mulla ei ole sitä kirjaa enää itsellä, koska se oli jo keri ja se oli ollut mulla jo varmaan niin kuin 7 viikkoa, vaikka 2 vaan saisi olla. Niin oli se Anthony Doerrin Davidin unet. En muista kumpi. Se on englanniksi About Grace ja se on musta parempi nimi sille kuin toi käännetty nimi. Koska niin kuin se on About Grace, eli siellä puhutaan niin kuin siis Grace-tyttärestä ja sitten yleisesti ottaen niin kuin armosta ja anteeksiannosta ja sitä kautta ihmiselle kehittymisestä. Ja se oli hidas. Se oli niin todella hidas, että mä jaksoin lukea sitä aika pienissä pätkissä, vaikka niin kuin se teksti oli edelleen yhtä kaunista kuin Doerilla on aina. Mutta siitä kyllä näkyy se, että hän on kirjoittanut ensin niin kuin novelleja, ja sitten hän kirjoitti tämän esikoisromaaninsa, tämän Davidin unet. Ja se vaan niin kuin näkyy siinä. Että se on hyvin episodimainen, ja se kieli on hyvin romanttista ja kaunista ja runollista, mutta sitten se toistaa itseään koko ajan. Että kun tulee uudestaan ja uudestaan joku kappale, jossa on vähän jotain toimintaa, ja sitten puoli sivua semmoista lyyrisempää pohdintaa, niin siihen puutuu. Että sillä se niin oli tosi hidasta. Joku kirjoitti jossain kommentissa Goodreadsissa arvosteluunsa, että se pystyi nauttimaan niitä silloin, kun hän sai hidastettua aineenvaihduntaa sen tasolla. Ja se on just semmoinen horrostuskirja. Maisemat oli ihania. Siinä oltiin Karibialla, että siellä oltiin Alaskan talvessa. Ja ne oli tosi hyviä, hyvin kuvattuja ne miljööt. Ja todella veti mukaan ja imi sinne sisään. Et mä suosittelen tuota kirjaa sellaisille, jotka niin kuin lukee silleen, että ne erikseen lukee. Että niillä on lukutuoli, lukunurkka, mihinkä ne istahtaa ja ottaa kirjan käteen ja pesiytyy sinne teekupin tai viinilasin tai veden kanssa. Ja lukee ihan vaan sen lukemisen ilosta.
niin silloin toi on erittäin hyvä kirja. Se on erittäin hyvä kirja siihen hommaan, niin kuin viipyilevään semmoisen talvi-iltapäivän lukemiseen. Todella hyvä. Et se on, jos ette ole vielä lukenut Doylelta mitään, niin lukekaa ensimmäisenä se Kaikki se valo, jota emme näe, koska muuten se onnistuu puuduttamaan teidät siihen kieleensä sen esikoihensa aikana niin tyysti, että mä luulen, että se nautinto kärsisi siitä, kun lukee heitä toista. Aloittakaa niin kuin väärinpäin. Joo, seuraava. Tämäkin etenee hitaasti. Mä en tiedä, mikä tässä nyt on. Tämä on... Tässä on se, missä on puoliksi dekkari. On Belinda Bauerin Hautanummi. Esikoinen, mikä vähän kyllä näkyy, teksti on vähän ontuvaa meillä, niin ei sillä tavalla ontuvaa, että se olisi huonosti kirjoitettu, vaan se vaan niin kuin näkee, että ei ole löytänyt vielä sitä omaa rytmiä ja kerronnan tapaa. Ja tässä on siis... Mä voin näyttää tätä takakannen, mutta tässä on kivoja tämmöisiä typografisia juttuja. Ja se lukee, että hyvä herra Avery, etsin VP:tä. Voitko auttaa minua? Vilpittömästi SL etuosoite. Eli SL on 12-vuotias Steven Lamb, joka asuu äitinsä ja isoäitinsä kanssa. Ja se elämä on aika perseestä ja helvettiä, koska sen eno tapettiin 11-vuotiaana. Sarjamurhaaja tappoi sen ja hautai sen nummelle. Eli tämä Steven on niin kuin etsinyt sitä ruumista sieltä lapion kanssa valtavalta nummelta, ja menestys ei ole ollut mitenkään erinomainen tai hyvä. Nyt hän keksi, että hän kirjoittaa sille murhaajalle, joka istuu vankilassa, että se on saatu kiinni. Näin. Ja rupeaa niin kirjeenvaihtoa sen kanssa. Ja tässä vuorotellen toi kertoja on niin kuin sen pojan nahoissa ja itseensä psykopaattisen sarjamurhaajan, joka on myöskin pedofiili nahoissa. Ja sitä kirjeenvaihdon ympärillä tämä niin pyörii tämä homma. Mä oon nyt vastauskohta, että mä en tiedä yhtään, miten tämä tästä etenee tai päättyy. Mutta tää on myös vähän hidas. Mä odotin, että tässä on ollut tosi nopea ja hyytävä ja niin kuin silleen jännittävä ja niin päin pois. Mutta ei tää ollutkaan sitten niin nopea tai hyytävä. Tää on omaperäinen, koskettava ja piinaavan pelottava lukee tuossa kannessa, mutta mua ei ole vielä pelottanut. Koskettanut siinä mielessä, että mua todella surettaa se pojan elämä, että se on ihan kauheeta. Et jos niinku tykkää semmoista, missä lapsilla menee huonosti, se on vähän katarttista, eikö ookin? Ei siksi, että vihaisi lapsia, vaan siksi vaan, että niinku se koskettaa tavallaan. Kyllä tässä sit varmasti tykkää. Mutta toistaiseksi tää on ollut vähän silleen niinku... Mä tiedän, mä aion lukea tämän loppuun, koska mua kiinnostaa, että lähteekö tää tästä. Koska tässä on paljon potentiaalia, tosi paljon potentiaalia. Niin jos tää lähtee käyntiin, niin tästä tulee varmaan tosi hyvä. Toistaiseksi ei ole vielä oikein lähtenyt. Nyt se ehkä, koska nyt se sarjamurha ihan selville, että sille kirjoittelee 12-vuotias poika. Mm-hmm. Niin se vähän lämpeää siitä ajatuksesta. Ehkä he sitten muuttaa lähestymistapaansa ja näin. Mä oon nähdä, miten se muutos saa aikaan. Mut joo, Hautanummi. Belinda Bauer. Tää Bauer on tosi suosittu, niin kuin sen muista teoksia. Että tää on vuodelta 2011. 2010 kirjoitettu, 2011 on tullut tää käännös. Ja mä puhun taas muuten liian nopeasti. Anteeksi. Niin. Et se on kirjoittanut muuta tämän jälkeen, ja ne on ollut tosi suosittuja kaikki vielä kirjastossa liikkuu hyvin. Ja sillä mä arvahin tarttua niin tähän, koska mä kiinnosti kovasti tää asetelma tässä, että mihinkä tää menee. Kiinnostaa edelleen sen verran, että mä ehkä luen tämän vielä loppuun lähiaikoina. Palataan siihen sitten. Sitten, nyt päästään niinku NS kovaan kamaan ja semmoiseen, että tää todellakin vetää. Et silloin kun mä en lue tätä, niin mä ajattelen tämän lukemista, että mä haluaisin päästä lukemaan tätä. Nyt mä ehkä tänään, tämän jälkeen kun mä podcastin, mä varmaan rupean lukemaan tätä taas. Eli tää on
Marko Hautalan uutuus, ihan uusi, kuiskaava tyttö. Mä sain tätä käteen, niin olisiko ollut torstaina. Joo, tai perjantaina. Torstaina. Ja tää on niinku just ihan tullut. Voi omalla vastuulla ja siinä lukee. Ja Marko Hautala vakuutti mut Kuokkamummolla. Mä oon kirjoittanut sitä ennenkin, mutta Kuokkamummo on tästä edeltävää. Se oli todella hyvä. Se oli niin oikeasti pelottava kauhukirja. Siinä oli hyvät henkilöhahmot ja kiinnostava se hirviö ja hyvin vetävästi kirjoitettu ja samalla niin kuin elävä. Ja niin kuin yleisesti ottaen todella hyvä. Tämä kuiskaava tyttö tuntuisi olevan vielä parempi. Tässä on ainakin toistaiseksi vielä parempi rytmi, että tämä menee eteenpäin kuin juna. Tuossa on, mä oon lukenut häntä yhden session. Mä oon päässyt eteenpäin sivusta 28. Palaan muuten tähän. Taas mä puhun nopeasti. Niin. Tää on siis kauhua. Tää etenee tosi nopeasti. Mä luen tämän takakannen tässä, koska se on aika kiva. Eli ei tarvitse olla hullu kuullakseen kuiskausta. Se on kuin tinnitus, mutta tarttuu, jos vain olet kuullut tai lukenut kuiskaavan tytöstä. Mitäpä siitä? Kuiskausta se vain on. Taukoamatta. Myös nukkuessa. Joskus saattaa tuntea hengityksen. Aivan kuin perhonen lepattaisi korvanlehteä vasten. Tai huulet olisivat niin lähellä, että ne välillä koskettaisivat. Ne saa hieromaan korvalehteä, joskus verille asti. Työtoveri on kuollut oudolla tavalla ja jättänyt Antonille punaisen kansion Iida Hallaston potilaskertomuksen. Anton ei ole nähnyt Iida-tytärtään vuosiin. Eihän kansiokaan paljon kerro, pelkkää huuhaa tai koko juttu. Vai onko? Ehkä joku kuiskaa vastauksen, haluat tai et. Ei tässä ei kuiskaus tarttuu sillä, kun heitä lukee. Ja se on tauotonta, se jatkuu koko ajan ja se saa voimaan pahoin ja pelkäämään ja tekee niin kuin hulluksi, joku vasta kuorema voi vapauttaa. Mikä on musta niin kuin erittäin kiinnostava niin kuin idea. Että niin kuin koko ajan vaan kuulee sitä ääntä, eikä siitä pääse karkuun. Ja tää vetää tosi hyvin. Ja Anton on kiinnostava hahmo. Että siinä on selkeästi, ekaksi se vaikuttaa niin kuin tosi hyvällä JJ-tyypiltä. Että niin kuin hyvä, tässä meillä on kunnon protagonisti, joka puolella voi Okei, welcome back. Mä en tiedä mitä tapahtui. Nyt puhelin lakkas kuvaamasta. Mä en nyt ihan varma, että tarkalleen missä kohtaa se niin teki. Että mitä mä olin puhumassa. Mä aloitan nyt alusta niin kuin tämän sivun 28 tarinan. Eli mä päädyin sivulle 28 sen takia enimmäkseen, että mä ehdin lukea siihen asti kahvitauolla. Että mä otan uuden kirjan töistä. Mä otan sen taakse mukaani. Nyt mä alan lukea sitä. Nyt kun kahvitauko on ohi, mä oon about siis sivulla 28 mun lukutahdilla plus kahvittelutahdilla. Ja sit se jää siihen. Ja nyt mä kannan sen kotiin ja unohdan sen hyllyyn. Ja mä jään sivulle 28. Eli johtuu tästä. No niin, arvotus ratkaistu. Eli nyt mä vielä esittelen niin kuin lyhyesti nämä uutuudet, mitä mä aion lukea seuraavaksi. Ehkä, jos ei tule parempaa vastaan. Että mitä on tullut justiinsa. Ja tää on niinku tämmönen, näytän tämän luontakakanne ja se on niinku siinä. Eli on Katri Rauanjoki, jonain keväänä herään. Tämä kertoo masennuksesta. Ja tähän kannassa seisoo näin, että missä vaiheessa pimeästä tulee hämärä? Talvi on pitkä ja pimeä, ylivoimainen. Kun se käy päälle, 40 Kerttu luovuttaa. Hän varustautuu talveen unikkovihkolla, johon suunnittelee itsemurhapäivänsä. Sitten kun perhe ei ole kotona. Sitten kun on sopiva päivä. Kerttu on pärjääjä. Hänellä on mies ja 2 lasta, työ ja unelmiensa talo, mutta. Sitten on se mutta. Missä kohtaa elämä alkoi tuntua liian raskaalta? Mikä saa hänet valikoimaan kalenteristaan päiviä? Mitä tapahtui, kun hän oli pieni? Mitä tapahtui viime syksynä? Jonain päivänä herään on samaan aikaan kylmä ja lämmin. Se kumisee suurinta epätoivoa ja soi naurusta. Psykologisesti rikas romaani ammentaa nykyelämän armottomuudesta ja syvistä riittämättömyyden tunnoista.
mutta kun hätä on suurin, voi lempein lääke löytyä läheltä. Aihe kiinnostaa, kiinnostava takakansi, kiinnostava henkilö, ehkä lukuun. Seuraava on Mike Pohjola 1827. Luon taas takankanneen tästä. Tämä kertoo Turun palosta. Tuhoa ja hävitystä, likaa ja huumoria, salatieteitä ja juonittelua. 4.9.1827 Turussa roihahtaa. Pohjoismainen historian tuhoisin kaupunkipalo saa alkunsa. Savoksi haipuu Suomen suurin ja tärkein kaupunki, sehän koko joukko salaisuuksia. Kuka sytytti? Mun mielestä sytytti, sana mulla on vaikea, mä en tiedä miksi. Roihun ja miksi. Oliko asialla Ruotsin uusi kuningas vai tsaarin salainen poliisi? Kauppaneuvoksen ahneus, piian viha vai ylioppilaiden vallankumoushaaveet? 1827 on ensimmäinen koko Suomen tulevaisuutta muovanneessa Turun palosta kirjoitettu romaani. Kirja revittelee palpin hengessä ja rymyää romantiikan epokin ahmeenhelmoissa. Historiallinen katastrofiromaani rakentaa monipuolisen kuvan Turusta ja polttaa sen. Kukaan ei tiedä, miksi Turku paloi, paitsi minä. Mike Pohjola. Kiinnostava. Fiktiivinen, osittain faktaa. Kahta vielä tulee. Ja itse nuorten puolelta Red Queen, Punainen kuningatar. Tämä on jo käännetty. Mutta kuulemma se käännös ei ole kovin hyvä, että se on tehty jouduttu tekemään liian kiireessä. Mä oon sitä mieltä, että kääntäjälle pitäisi sekä antaa rahaa että aikaa tehdä työssä kunnolla, koska muuta sitä kärsii vaan kaikki. Musta on inhottavaa joutua tarjoamaan nuorille huonosti käännettyä kirjaa, koska tämä varmasti kiinnostaa sitä muuten. Eli tässä on Mare Barrow päähenkilönä, ja sen maailma on veren jakama, eli on niitä, joilla on punaista verta ja niitä, joilla on hopeista. Ja Mare kuuluu punaisiin, joka palvelevat sitten hopeaveristä eliittiä. Ja niillä hopeaverisillä on yliluonnollisia kykyjä, jotka tekee niistä melkein Jumalan kaltaisia. Ja Mare sitten yrittää pärjätä siellä alimmassa luokassa. Ja sitten kun sen paras ystävä joutuukin armeijaan värvättäväksi, niin sitten Mare yrittää tehdä asialle jotain. Ja siinä rytäkässä hän löytää oman supervoimansa, jota hän ei tiedä, että hänellä on. Eikä hänellä pitäisi olla, koska se on hopeaveristen juttu. Että Maren veri on punaista ja hänellä on kuitenkin supervoima. Ja sitten jotta tämä skandaali saadaan peitettyä, niin sitten Mare esitellään kadonneena hopeiden prinsessasoina ja sitten se kihlataan yhden kuninkaan pojan kanssa. Ja tässä katsotaan, että mitä tapahtuu siinä kohtaa, kun Mare siellä hopeisten maailmassa käyttääkin uutta asemaansa ja valtaansa siihen, että se auttaa punaisten kapinallisten johtajaa. Ja mitä sitten tapahtuu. Eli tosi kiinnostava maailma. Varmasti menee näin dystopiaa lukeville nuorille. Tässä on myöskin romantiikkaa. Ja petoksia, valtaa, juonittelua. Tämä on semmoinen, että mä luulen, että tästä tykkäisi myös aikuiset lukijat. Ehkä mä en ole itse vielä hätähtinyt lukea. En varmaan ehdikään ihan hetkeä. Mutta tämmöinen on tullut. Jos tykkäsit nälkäpelistä, Outolinnusta, Game of Thronesista ja Harry Potterista, niin tää kuulemma olisi sitten semmoinen, että tästä tykkäisit. Siinä oli kirjat tällä kertaa. Koska mä lupasin meidän podcastissa, me tehtiin Tuin kanssa eilen Neuve-podcasti, niin mä lupasin, että mä luen siellä tämän. Mä kirjoitin hänelle runon. Mä kirjoitan runoja. Siis mä olen runoilija tavallaan. Mä en ole julkaissut mitään, koska aina heikät mä en saa lähetettyä mitään mihinkään. Mulla olisi ihan mielestäni julkaisukelpoista kamaa aika paljonkin, mutta mä en vaan tehty sitä vika-askelta. Mä en tiedä ihan tarkkaan miksi, mutta ehkä joskus. Nyt mä en ole pitkään aikaa kirjoittanut. Mulla on hyvän aikaa tosi hiljasta. Mutta nyt mä halusin kirjoittaa Tuille hääpäiväksi. Meillä oli 10-vuotis hääpäivä torstaina. Mä kirjoitin hänelle rakkausrunon. Nyt mä aion lukea sen teille. Ei tää podcasti loppu. Että jos ei kiinnosta kuunnella, niin heippa, nähdään taas. Ja runon nimi on Marginaali. Hän tuoksuu vanhoilta kirjoilta, kodilta. Käden liike ja kääntyvä sivu.
miten katse seuraa kuin kirjaimia, kun hän kulkee ohi. Rakkaus on tarina, johon palaa aina uudelleen. Ja jännittää joka kerta. Sulkee kannen viivytellen. Avaa taas. Kääntää sivun alleviivaa. Kirjoittaa muistiin tärkeät kohdat. Semmoinen. Eli me nähdään taas jossain kohtaa. Mulla on nyt viimein koossa kaikki aineisto, mitä mä haluan käyttää mun Batman-episodissa. Se saattaa mennä jopa 2-osaiseksi, koska siitä tulee muuten niin pitkä. Nyt mun pitäisi ehtiä enää lukea ne kaikki ja miettiä niistä järkevää sanottavaa. Tulossa on, mietinnässä on, työn alla on. Ja nyt lukuterveisiä kaikille. Käykää kirjastossa. Nyt on just oikea aika tehdä sitä, koska syksyn uutuuskirjat rupeaa tulemaan nyt. Turussa on kirjamessut, kohta mä voin sieltä tehdä ne messuraportit sitten aikanaan. Ja toivotaan, että mä saan tämän videon niin tuosta kamerasta ulos, koska sit se vähentäisi yhden askeleen tästä välistä kokonaan pois. Mutta katsotaan. Nähdään! Moikka!